Irina, miten sinut on otettu ensikertalaisena vastaan Kaustisen Folk Music -festivaaleilla? No, todella positiivinen tunnelma on ollut. Oli kiva, että heti kun saapui paikalle, niin oli suuret sylit vastaamassa halaamassa. Ja tuota... Oho, ja lapsia hirviä määrä täällä näin. On tosi kiva tunnelma, kaikin puolin. Minkälainen suhde sulla on itsellä kansanmusiikkiin? Mulla ei suoranaisesti ole suhdetta siihen. Mä oon itse ihan hesabligoja sillä, mutta mä oon kasvanut niin kuin Ruotsissa ja Ranskassa ja Suomessa. Et siinä mielessä mä omassa musiikissani pyrin niin kuin vähän lainaamaan eri kulttuureista niiden piirteitä. No, miltä tämä Kaustinen vaikuttaa? Kyllä, tämä on kaikin puolin ihana, ihana paikka. Et tässä on hirveän paljon monipuolisempi kuin mitä mä vielä ajattelin. Tämä mulla ei ollut niin kuin suoranaista kuvaa, kun en ole ennen käynyt. Mutta... Sä ehdit olla lavalla niin juontajan roolissa kuin myös sitten itse soittamassa. Mutta miten sä oot ihan alun perin lähtenyt soittamaan sahaa? Tuo ilme kertoo kai sahaa. Mä näin semmoisen elokuvan nimeltä Delikatessen, kun mä olin 16-vuotias. Se on ranskalainen semmoinen vähän niin kuin taideleffa. Ja siinä soitettiin sahaa ja musta se oli vaan ihan mielettömän hieno soundi. Mä oon sitä nyt 5 vuotta soittanut, mä oon sitä tosi innostunut vieläkin. Onko äitiys tuonut mukana tahdon tehdä hyvää? No on, on tuonut joo. Mä nyt esimerkiksi tällä mun bändin rundilla mä tuen semmoista raskaana olevien naisten kampanjaa, kehitysmaiden raskaana olevien naisten kampanjaa, jolla pyritään niin kuin tuomaan heille ennaltaehkäisevää hoitoa ja sairaaloita. Ja semmoinen, mitä mä tuen mun keikoillani ja levyn myynnistä menee osa suoraan. Kyllä se varmaan se oma äiti olisi vaikuttanut siihen, että niin kuin haluaa tehdä muidenkin puolesta jotakin.